Mitäs te olette harrastanut? Tokoa, agilittia, vähän paimentamista. Lampaita vai lehtiä? Lampaita. Joo. Olette sitten käynyt jo kokeissa? Ei Estissä saa mennä kokeissa, mutta noin ihan huvin vuoksi. Ei ole paimennuskokeita? Ei. Ja entäs agility-kokeissa vai koko kokeissa oletteko ollut? Epävirallisesti. Joo. Pikkuhiljaa. Joo. Semmosia. Onko koira ollut sulla pennusta asti? Joo. Ja tunnet sen historian. Onko sillä mitään epämiellyttäviä kokemuksia ihmisistä? Ei, se rakastaa ihmisiä. Kaikki on kivoja. Joo. No niin, se on kiva. Ja onko tää koira kuullut laukauksia ampumista? Ei oo. No niin, tänään kuulee. Tänään sitten kuulee. Asutteko te omakotitalossa tai kerrostalossa? Pienessä kerrostalossa, mutta meillä on oma aita. Hän on siellä pieni piha. Joo, pieni piha. No onko kova vahtimaan siellä? Ei oo vahtikoira. Se rakastaa ihmisiä. Se on aina hyvällä tuulella. Joo, se on hyvä häntä heille. Saa. Onko sulla muita koiria? Ei vaan kissa. Kissa vaan? No tuleeko ne hyvin toimeen kissan kanssa? Tulee. Kissa on kans kaveri. Kuule. Anna vaan olla, se saa tehdä mitä se haluaa. Okei. Se saa oikein touhuta sydämensä kyllyydestä. Jos se rikkoo remmin, niin voi. Etsitään jostain sitten. Hyvä. Onko sitten jotain semmoista, mitä virtaa? Ei mun varmaan hirveän niin. Oletteko te näyttelyissä käynyt? Olemme. Suomessakin? Joo. No, hän on nähnyt maailmaa. On nähnyt. Onko mukava koira reissussa? On helppo. Joo. Sä voit laittaa sen taluttimen siitä remmi. Se on hinna? Vähän lyhyemmälle, niin se on helpompi pitää sitä tuosta keskeltä kiinni. Joo. Siitä. Just noin. Helpompi. Ihan liian pitkä sitten, että ei tule ongelmia. Se sotkeentuu koko ajan. Joo. Nyt sä voit seistä siinä, ota vaikka 2 metriä tonne taaksepäin. Seisot siinä ja pidät remmin päässä. Mikä koiran nimi on? Grits. Mikä? Grits. Grits. Tai Greta. No hei, Greta. Greta. Jee. No niin, terve. Terve. Ja tulitkö te? Mun taskussa on nameja, niin se löysi ne. Mä koitan leikkiä. Ota talutin sillä lailla, että se ei ole jalalla. Ei taida Greta mennä Jaa, hyvä. Hieno. No niin. Oho, hyvä. Otetaan ne vielä tuo mulle. Hyvä. No hoi, hienosti. Hyvä. Hyvä. Hukkaa. Hyvä, noin Greta voittaa. Tuo tänne, noin. Hyvä, sä olet niin vähän pienempi tyttö. Vähän pienempi tyttö. Ei. Hyvä. Noin, vahva. Oletko sä noin vahva? Tuo tänne vielä. Hyvä. Joo. Alkoi siihen. Hyvä. Oi, nyt sä voitit hienosti. Hyvä. Erota kuorimaasta. Otetaanko pois? Se sun keppi. Ota pois vaan se siltä. Noin, kiitos. Sitten mennään tuonne kelkalle.